No niin, ja jatketaan vähän Tomb Raider 2013. Tähän jäätiin viimeksi. Mä en tiedä, mitkä tässä on frameit, ne tippuu aika urakalla, kun mä laitan bandicamin päälle. En tiedä, pitäisikö tässä kone käynnistää. Tää pitäisikö pelittää hyvin, mutta... Pitäis varmaan tuohon Shadow Playerkin ottaa tutella, mutta joo. Että me ollaan tässä kohtauksessa nyt, missä pitäisi ruokaa saada ja saadaan meidän ensimmäinen ase. Pitäisi pampi saada hengiltä päiviltä päästään pistää lihoiksi. Oh god. What's going on here? Wait. I can use that bow. Sitä ennen tarvitsemme jousiaseen tai pyssin. Laita kätevästi saa nuolia siihen. Joo, mä huomasin aika ikävästi, kun mä kattelin niitä aikaisempia videoita, että pätkiä aika ikävästi siinä. Ei voi mitään, ei tää mulla kyllä tökki, mutta videossa tää tökki. Pitää yrittää tehdä sille jotain seuraavalla kerralla. Mä en avasta nyt säätämä. Luultavasti tietokone uudelleen käännistystä sautta. No niin. I can do this. Aina kuinka hyvä mä oon ton nuolia sen kanssa, mä aika huono. Sit kun saa ampumaan aseet on paljon helpompaa. Mites tässä piti... Haa. Haa, okei tosta. Tietyllä hetkellä. Noi. Noniin. Tuli koko ruumissa alas. Onneksi tässä pelissä ei ole zombeja sentä. Let's see if this thing still works. Just remember Roth's training. You can have the best fall in the world. But it won't mean a thing if you can't focus. The key to using any weapon is focus. Joo, ihan se on. Saa nähdä, että kuinka kauan tässäkin kestää nyt tossa. I'm so hungry. I need to find something to eat. Joskus mä oon saanut se heti, joskus kestää. Katso, siinä on lisää pataja. Voisi mä ottaa lintuja. Onks oho. Kato. Joo. Ei mene hyvin. Näistäkin saa, mutta... Se ei kelpaa meidän objektiivissa kuitenkaan. Tää... Nää senssit vähän perseestä. Onks nää liian matalalla vai liian korkealla? Missäköhän se... Bambi menee. No mä näen sen heti alussa, mutta nyt se sitten hävisi jonnekin. Ah, siinä menee. Mä oon niin muuten auto-aimi. Se nyt auttoi ihan hyvin mun. 3 osumaa vaati. Sorry. No niin, ja sitten
Skill pointti ihan pystyy enää. No. You won't always have some fancy gadget to tell you where you are. If you can learn to read the land and the stars, you'll always be able to find your way home. Niin siis nuotiolla voidaan niinku semmoista talenttipuuta säätää, mutta mä en nyt ja en mene taaksepäin, koska niitä paikkoja kyllä tulee ja tässä alussa nyt ei ole niin vaikeita vielä. Niin mä nyljin sen. Tai tonne vai? Okei, mä katsoin, että oli joku ovi. Katso siinä se Bambi veli. No joo. Ehkä mä en jaksa lähteä ton peräinä. Tää noin pitkää hyppyä jaksitte ja tää Lara kyllä jaksaa hyppeä kun pitkälle. Nyt on... Oho, nyt se otti damakea tosta. Nyt mä oon suuntavaisto vähän sekasin tossa. Missä se meidän paikka nyt, missä mä aluksi olin? Tosta yli. Miten mut näin suuntavaista nyt heittää? No, tossa onkin nuolia. No. Okei, okay, se oli lähellä, saa menee näköjään vähemmän. Siinä on kolmas. Joo. Me riittää noin, toi yks. Okei, tossa on siis toi alkuperäinen siis. Täälläks se sit oli? Niin ja kyllä mä... Kävele jonkun matkaa tossa noin. No, mene. Mennään tässä nuolia. Aha, siinä oli ihan enemmän. Mitä nyt ei vieläkään näytä oikein tutulta. Oho. Missä hemmetissä se nyt on? Se näyttää tuonne. Ah, tuossa on taas jotain. Ah, tää on näitä saavutuksia. Ei. Joo, mä en enää ala noit sille erikseen etsimään. Mä olin niin keskittynyt tuohon lihan saamiseen, niin mä oon mennyt suuntavaisto ihan täydellisesti. Objektiivi kyllä näyttää tänne. No, siinä on taas. Kylläpäs näitä löytyy. No niin, siinä se majaan. Oho, ja. En tiedä, miksi tänne oli näin vaikeeta. Okei. Okay. Aa, eiku, pitikö se mun mennä takaisin sille nuotiolle kuitenkin vai? Koska mun mielestä se menis tosta ovesta muuten sisään. Okei, okay, ilmeisesti pitää. Okei, okay, okei, okay. En mä muisten. Niin tietenkin tää on nyt. Otti sen lihan, mutta se ei kuluttanut sitä vielä. Okei, okay, okei. Okay.